Pätkätyöjärjestöissä on tänään mun aiheena. Mä oon siis Sikkeleinikki täältä Humakista tällä lehtorina. Mutta mä oon väitellyt tästä pätkätyökokemuksesta, korkeasti koulutettujen pätkätyökokemuksesta noin 10 vuotta sitten, vähän reilu 10 vuotta sitten. Ja mun väitöskirjan nimi on oikeastaan se, vähän tiivistää koko kokemusta. Sen nimi on Pelon ja toivon välissä. Eli silloin, kun ihminen on epävarmassa työmarkkina-asemassa, niin hän joutuu oikeastaan taukoamatta miettimään sitä, että mitenkä minä teen omasta elämästäni tämmöisen kokonaisuuden. Ja semmoisen kokonaisuuden, joka tuntuu omalta, oikealta ja ohjatulta. Nyt rakennetaan semmoista siltaa siinä nykyhetkessä koko ajan sen menneen ja tulevan välille, että voisi nähdä vähän pidemmälle sinne tulevaan työelämäänsä. Ja se on tietenkin ihan hirveän raskasta. Ja onhan se tietenkin hiukan epäreiluakin, että pelkästään työsuhteen luonne tuottaa tämmöisiä epävarmuuden hallintaan pakottavia kokemuksia. Joita sitten ihmisillä, joilla on toistaiseksi voimassa olevat työsuhteet, niin ei ole. Se ei ole ihan niin kuin yhdenvertaista työelämää sellainen, missä työsuhteen luonne vaikuttaa siihen, miten sen työnsä kokee. Ja tänään mä kyllä puhun aika paljon tämän, voisin oikeastaan mennä tästä eteenpäin, että mun taustalla on tietenkin tämä väitöskirja Pelon ja toivon välissä, mutta me tehtiin Anu Suoranan kanssa pari vuotta sitten tämmöinen rapautuvan palkkatyön yhteiskuntakirja, jossa pohditaan kovasti sitä, että mikä on työn ja toimeentulon tulevaisuus. Meillä on siellä erittäin arvoaltainen kirjoittajakunta. Siellä on esimerkiksi Eeva Jokinen sieltä Itä-Suomen yliopistosta puhumassa siitä, kuinka työ on, tai kirjoittamassa siitä, kuinka työ on meidän liittymä tähän yhteiskuntaan. Että työn avulla me liitytään täysvaltaisina jäseninä tähän yhteiskuntaan ja saadaan sitä työsuhdetta vastaan sitten yhteiskunnan suojaa. Ja Suomessa muussa kuin tässä kokoaikaisessa toistaiseksi voimassa olevassa työsuhteessa olevien määrä on viime aikoina kasvanut aika paljon. Et tällä hetkellä on noin 800 000 ihmistä, jotka työskentelee siis muussa kuin toistaiseksi voimassa olevassa kokoaikaisessa työsuhteessa. Ja heillä tämä yhteiskunnan tarjoama turva, mikä sen työsuhteen tuoman käyttöliittymän myötä saadaan, niin on ainakin aukkoisempi, semmoinen huterampi kuin muilla. Ja sitä pitäisi mun mielestä pohtia, tai tuossa kirjassa me pohditaankin sitä niin kuin tosi monelta kantilta, että mitä se vaikuttaa koko yhteiskunnan toimintaan, jos se side yksilön ja yhteiskunnan välillä, joka on sillä työsuhteella tehty, niin heikkenee. Ihan voin suositella sitä kirjaa kyllä. Ei, Humakin kirjastoon mä oon sitä tuonut muutaman kappaleen, mutta jos jollain on kovasti tarpeita sitä, niin sitä voi tuolta TJS-opintokeskuksesta tilata. Mä olin siellä tätä ennen 15 vuotta kehittämisasiantuntijana ja tuo kirja on TJS-opintokeskuksen 40-vuotisjuhlakirja samalla kun se on ihan asiallinen puheenvuoro. No sitten tässä taustalla on myös tällainen Kantola, Koskinen, Sandberg, Ylöstaro ihmisten tuottama kirja tasa-arvopolitiikan suunnanmuutoksia, koska pätkätyössä niin kuin monessa muussakin tällaisessa epävarmiintumisessa nämä sukupuolivaikutukset on aika voimakkaita, että pätkätyöjärjestöissä ja muualla vaikuttaa eri tavalla silloin, kun sitä työtä tekee sukupuoleltaan naiseksi määritelty tai mieheksi määritelty. Sitten siellä TJS-opintokeskuksessa on tuottanut aineistoa siitä, että miten näissä pätkätyössä voisi paremmin pärjätä. Siinä on aineistoa järjestöillekin. Äsken just mainostin myös tämmöistä työhyvinvointia apurahalla tutkivalle, joka on pikkasen erilainen, mutta sellainenkin löytyy sieltä TJS-opintokeskuksen sivuilta. Tämän tämmöisen tutkimuksellisen ulottuvuuden lisäksi mä oon toiminut pitkään, aloittanut 15-vuotiaana järjestötoiminnan. On siis ollut
pitkän linjan järjestötoimija, kouluttaja ja kehittäjä. Mä oon tehnyt kehittämishankkeita koko pienen, tai siis pitkän ikäni erilaisissa järjestöissä ja työpaikoilla ja hankkeissa. Ja nämä on kaikki tässä taustalla jossakin muodossa. Ja sitten mä haluaisin lähteä kuitenkin siitä, että ei se pätkätyö ei ole niin kuin semmoinen yksilön ominaisuus, eikä se tule siitä, että yksilö jotenkin hakeutuisi pätkätyöhön, ei järjestöissä eikä missään muuallakaan, vaan se pätkätyö on tulosta työelämän muutoksesta. Ja tässä esityksessä mä nyt katson muutamaa semmoista rakenteellista suuntaa, mutta musta on hirveän tärkeää, että kaikissa muutoksissa yksilöt ja yhteisöt toimii. Eli sitä työelämän suuntaa koko ajan niin kuin muokataan sieltä arjen kautta, siellä, että mitenkä me otetaan vastaan niitä erilaisia muutossuuntia. Ja siinä on sellainen jatkuva vuorovaikutus meneillään. Tietenkin se on kaikkein vahvinta se vuorovaikutus silloin, kun puhutaan niin kuin poliittisin toimin ohjaamisesta. Ja esimerkiksi siitä, että onko meillä sellaiset sosiaaliturvan tai eläketurvan rakenteet tai vaikka vuorotteluvapaarakenteet, jotka on tasapuolisia kaikille, vai onko ne oikeasti sidottu vaan siihen kokoaikaiseen toistaiseksi voimassa olevaan työsuhteeseen. Ja sitten tässä on myös semmoinen, että mikä on tuottanut pätkätyötä tai tämmöistä epävarmiintumista, niin on esimerkiksi tämmöinen, että meillä otettiin käyttöön, niin kuin monessa muussakin eurooppalaisessa maassa, otettiin käyttöön henkilöstöpalvelu yrittämisten kautta, työn ostaminen tämmöisenä palveluna jostakin muualta. Sen lisäksi alustatalous muuttaa sitä miten sitä työtä tehdään ja teetetään. Mutta kaikki nämä muutokset liittyy toisiinsa. Ne tuottaa uudenlaisia tapoja tehdä työtä, jotka taas tuottaa uudenlaisia muutoksia. Ja se, mitä me tarvitaan, on, me tarvitaan lisää ymmärrystä siitä muutoksesta, minkälaisia kaikenlaisia toisiinsa kytköksissä olevia muutoksia on tapahtumassa, miten ne liittyy toisiinsa, mutta ennen kaikkea me tarvitaan kauhean kirkkaita arvoja, että me tiedetään, miten me halutaan ohjata näitä muutoksia. Ja tämä on mun mielestä sellainen järjestöjen vahvuus. Et järjestöt on yleensä älyttömän hyviä tämmöisessä arvo-osaamisessa. Kaikenlaisissa muutoskohdissa yleensä aina kiinnitetään huomiota eniten siihen, niin kuin epäkohtiin ja jännitteisiin, koska niitä tunnistamalla ja näistä puhumalla sitä muutosta ohjataan. Ja tavallaan siinä muutospuheessa, varsinkin silloin, jos ruvetaan oikein puhumaan niin kuin murrospuheesta, niin silloin varsinkin korostuu se sellainen niin kuin epäkohtapuhe, kehittämispuhe. Mutta tietenkin siellä samalla koko ajan tapahtuu myös kaikenlaista niin kuin hyvää kehitystä, että historia on kuitenkin ohjautunut yleensä myös siihen suuntaan, että ihmisten elämä käy entistä mukavammaksi. Nämä tämmöiset megatrendit on yksi tapa, millä yritetään sitä meidän ympärillä tapahtuvia muutoksia hallita, että yritetään saada niistä ymmärrettäviä sillä, että tehdään niistä megatrendejä. Niiden kautta jäsennetään niitä muutoksia ja näytetään se, että minkälaisia mahdollisia suuntia tällä on menossa ja mitenkä pitkään ne menee ja mihinkä suuntaan. Mutta nämä megatrendit on myös sellaisia, että kun niihin perehtyy, varsinkin jos perehtyy niin kuin monen aatesuunnan megatrendituotoksiin, niin huomaa, minkälaisia jännitteitä siihen liittyy. Että ei nämä niin kuin ei voikaan olla, ei ne ole mitään semmoisia ennusteita, että tulevaisuudessa mennään tähän suuntaan ja näin meidän kuuluu toimia, vaan niiden avulla me paljastetaan semmoisia mahdollisia suuntia. Ja sitten me tunnistetaan myös niitä asioita, joihin meidän täytyy ja joihin me voidaan vaikuttaa. Tämäkin on mun mielestä sen takia tärkeää tässä pätkätyö- ja järjestöasiassa, että järjestöt on taitavia yhteiskunnan kehityksen eteenpäin viejiä. Jotkut on joskus sanonut, että koko meidän demokratia lepää järjestöjen harteilla. Että meidän järjestöt mahdollistaa kaiken sen muun hienon infran, minkä varassa meillä toimitaan. Esimerkiksi minkä varassa yritykset toimii, vaikka harrastukset toimii.
Mutta sitten niitä megatrendejä on katsottu myös työntekijän työolojen kannalta. Esimerkiksi tämmöinen tilastokeskuksen pitkäaikainen tutkija Anna-Maija Lehto. Tämä on pikkasen vanha lähde, mutta tämä on tässä sen takia, että mä en ole nähnyt yhtään tuoreempaa, jossa olisi yhtä niin kuin, tällä tavalla selkeästi kerrottu se, että mitenkä tämmöiset megatrendit näyttäytyy ihmisten työoloissa, esimerkiksi nyt niissä työsuhteissa. Että meillä Pohjoismaissa on ollut tämmöisiä pitkäaikaisia trendejä ja tavoitteita kehittämisessä, että esimerkiksi työllä on tavoiteltu turvallisuutta, ja silloin niitä työsuhteita on yritetty tehdä niin, että ne on mahdollisimman pitkiä ja vakaita, ja että se työ, mitä me tehdään, vastaisi meidän koulutusta. Ja samalla on yritetty toimia niin valtiollisin toimin ja kunnallispoliittisin toimin ja järjestöpoliittisin toimin, että siellä työelämässä työnantaja ja työntekijä molemmat sitoutuu siihen työn tekemiseen. Että näillä järjestöpoliittisilla toimilla mä tarkoitan tietenkin työmarkkinajärjestöjä ja meidän tämmöistä kolmikantasopimista, millä on koitettu vakauttaa sitä työelämää mahdollisimman paljon. Samalla on yritetty syventää osaamista, vahvistaa semmoista ajatusta elinikäisestä oppimisesta, että koko työuran voi ja saa oppia uutta ja että ei ole, että aina on uusi mahdollisuus uudenlaiseen työelämään. Meillä on ollut tavoitteena yhteistoiminta, se, että henkilöstö saa osallistua päätöksentekoon, siihen työn kehittämiseen, yhdessä tekemiseen ja oppimiseen. Ja tämä lähtee siitä ajatuksesta, että meillä vahvasti uskotaan siihen, että jokainen työntekijä on oman työnsä paras asiantuntija. Ja tämä asiantuntijuus on hyvä ottaa käyttöön silloin, kun työtä kehitetään. Tämä on tämä meidän pohjoismainen idylli, missä me ollaan pitkään oltu, mutta sitten tämä tämmöinen usein globaalista kilpailusta ja erilaisista globaaleista aatesuunnista lähteneet tämmöiset ikävät vastineet on tulleet ja muuttaneet meidän työelämää ja jopa niin paljon, että esimerkiksi tämä Eeva Jokinen, josta sanoin, niin puhuu nykyisin prekaarista työelämästä. Ja siellä on paljon joustavuutta, määräaikaisia työsuhteita, vuokratyötä, irtisanomista on helpotettu, liikkumista on yritetty helpottaa, on puhuttu kohtaanto-ongelmasta kovin paljon, että ihmisten pitää olla valmis kohtaamaan se työ jossakin eri seudulla kuin missä he itse ovat, eli pitää olla valmis muuttamaan työn perässä. Tähän on satsattu Suomessa aika paljon, ja sen tämmöisen liikkumisen mahdollistamiseksi meillä on hyvät julkiset palvelut, että perheet voi luottaa julkisiin palveluihin, eikä tarvitse varmistaa sitä, että suku hoitaa esimerkiksi lapset, kun vanhemmat käy töissä, niin kuin vaikka Italiassa aika pitkälle tehdään. Tuottavuus on haluttu, että tuottavuus kasvaa, tehokkuus kasvaa ja työrasitus kovenee. Semmoinen tehokkuuden ajattelu on ollut tosi rankkaa. Tämä on tuotu Suomeen, siitä kertoo semmoinen Mona Mannevuon ihmiskone töissä tehokkuutta tavoittelemassa kirja viime vuodelta. Tämä on silloin sotakorvausteollisuuden myötä tuotu Suomeen tämmöisiä amerikkalaisia johtamisoppeja, joilla on yritetty kovasti saada sitä työtä tuottavammaksi ja tehokkaammaksi. Siihen on luotu sitten tietenkin kaikenlaisia menetelmiä, että missä mitataan sitä yksilöiden työssä suoriutumista, ja erilaisia järjestelmiä, joissa sitä yksilöiden työssä suoriutumista voidaan palkita ja sitä kautta kannustaa sitten haluttuun suuntaan, koska ainahan saadaan työssä sitä, mitä mitataan, myös järjestötyössä. Ihmiset haluaa tehdä työnsä hyvin. Mutta mikä sitä pätkätyötä sitten tuottaa, niin kuin lyhyesti? Sitä tuottaa tietenkin se, että työtä ostetaan suorituksina ja tuloksina, että muutetaan työprojekteiksi. Tämä on osa sitä semmoista, esimerkiksi sitä, että me tehdään paljon semmoista kehittämistyötä, mikä aikaisemmin tehtiin ennen tämmöistä projektivaltaistumista, niin tehtiin normaalina työsuhteena, niin nykyisin se tehdään projekteissa. Ja sitten ihmiset palkataan niihin projekteihin vain projektin ajaksi. Pätkätyötä syntyy erityisesti julkisella sektorilla, mutta kyllä myös yksityiselle myös sijaistamisesta. Että tulee erilaisia
perhe ja muita vapaita, jonka takia tarvitaan joksikuksi tietyksi ajaksi sijainen johonkin työhön. Julkisella sektorilla pätkätyötä synnyttää myös nämä vaikka kuntien rekrytointikiellot, jossa jos siellä puuttuu henkilöitä, niin sitten pitää äkkiä hankkia sinne muutama sijainen lyhyeksi ajaksi, jotta lakivelvoitteet voidaan täyttää. Ja sitten tässähän tietenkin siinä julkisen sektorin sijaistamispuheessa korostuu se, että jos on vielä rekrytointikielto, niin sitten ei voida rekrytoida niin kuin pitkäksi aikaa sijaisia, vaan rekrytoidaan aina niin kuin siksi pieneksi pätkäksi, mikä on pakko tehdä. Ja sitten pätkätyötä tuottaa tietenkin se, että työn teettäminen on työnantajalle joustava tapa tehdä työtä. Ei tarvitse sitoutua siihen työntekijään kuin hetkeksi. Järjestöt ei käytä kovin paljon tämmöistä niin kuin henkilöstöpalveluyritysten kautta tehtävää työtä, paitsi hoitoalalla. Koska järjestöissä se, mikä ratkaisee sen työn teettämisen muoto, on niin kuin rahoitus. Onko saatu avustuksia, onko kunnat valannut budjetissa siihen rahaa, onko saatu valtion tukea. Ja silloin niitä ihmisiä palkataan projekteihin, joihin saadaan rahaa. Ja keskeistä tässä ongelmassa on tietenkin silloin se, että ei niinkään se, että pätkätyö on jotenkin huonompaa, vaan se, että tämän yksilön kannalta silloin hyvinvointivaltio pettää sen lupauksen, että kun mä oon käynyt tähän pitkän ja vaativan koulutuksen tähän ammattiin, mitä mä nyt teen, niin mä en saakaan sitä pysyvää työsuhdetta, vaan mä joudun kamppailemaan työstä. Ja sitten vielä heijastuu sitten siihen, että mä joudun kamppailemaan mun niin kuin elämisen mahdollisuuksista myös sitten eläkkeellä, koska mun eläketurva saattaa heikentyä. Ja silloin kun meidän tämmöiset, niin kuin se hyvinvointivaltion lupaus jää täyttymättä, niin silloin heikkenee myös ihmisten halukkuus osallistua yhteiskunnan rakenteiden ylläpitoon ja kehittämiseen. Esimerkiksi sillä tavalla, että ne ei välttämättä halua osallistua tekemällä palkkasuhteista työtä tai maksaa veroja siitä työstä, vaan tehdä jotakin ihan muuta. Ja siellä tämä tämmöinen lupauksen pettämisen kokemus korostuu semmoisissa työpaikoissa, missä vaan osa on pätkätöissä. Jos kaikki on pätkätöissä, niin se on helpompaa, koska silloin se ei ole yksilöä leimaava asia, vaan se on sitä yhteisöä leimaava asia. Ja se yksilökeskeinen lähestymistapa tekee sen, että siitä tulee niin kuin tavallaan ihmisen oma ominaisuus. Se on vaan määräaikainen. Ja silloin se uhkaa jättää sen rakenteen, mikä tuottaa tätä pätkätyötä piiloon, leimata ihmisen. Minusta on tärkeää kuitenkin, että huomataan ne rakenteet myös näillä järjestökentillä, että miksi järjestöissä syntyy tämmöistä niin kuin määräaikaisuutta, epävarmuutta. Meillä on siis edelleen kuitenkin tämä toistaiseksi voimassa oleva työsuhde kaikkein yleisin. Ja määräaikaisuus vaatii perustelut myös järjestöissä. Ei järjestöissäkään saa määräaikaisia työsuhteita ketjuttaa. Ja tasa-arvolaki ja yhdenvertaisuuslaki velvoittaa kohtelemaan määräaikaisia yhdenvertaisesti järjestöissäkin. Mutta se valvonta on pitkälti ammattiliittojen ja henkilöstön edustajien kontolla. Ja kun ihminen on määräaikaisessa työsuhteessa, niin hän ei välttämättä uskalla vaatia oikeuksiaan, koska se voi vaarantaa sen työsuhteen jatkuvuuden. Tuossa on linkki tuonne Tilastokeskuksen työvoimatutkimukseen viime marraskuulta, että minkälaiset ne on tällä hetkellä nuo pätkätyösuhteet, kuinka paljon niitä on. Ja vielä ihan nopeasti siitä talouskriisin vaikutuksesta, niin silloin 2008 meillä oli aika kova talousnotkahdus maailmanlaajuisesti, ja silloin siirryttiin tällaiseen talouskurin politiikkaan, ja se on heikentänyt erityisesti naisten ja vähemmistöjen taloudellista asemaa, ja erityisesti julkisella sektorilla ja järjestöissä, koska sieltä on leikattu ja tehostettu tosi paljon. Et työpaikkoja on vähentynyt, ja nekin mitä on, niin niistä saa en vähemmän palkkaa kuin ennen. Ja samalla kuitenkin sitä hoivavastuuta on siirretty naisille, että naisen työtaakka on itse asiassa vähän kasvanut. Täällä hallituksilla aikaisemmin, paitsi Sipilällä, on ollut tämmöisiä tasa-arvo-ohjelmia, joilla on pyritty edistämään sukupuolten tasa-arvoa, mutta tässä talouskriisissä, kun lähinnä keskityttiin leikkaamaan
leikkaamaan tukea sieltä täältä, niin se itse asiassa kasvatti tätä tasa-arvokuivua sukupuolten välillä ja vielä suurensi myös sitä kuilua, mikä on täällä niin kuin maahanmuuttaneiden ja muiden välillä. Maahanmuuttaneidenkin kuilu on kasvanut. Ja tasa-arvotyöstä tehtiin samanlailla projekti ja määräaikainen kuin muustakin työstä. Tasa-arvotyön kannalta kehitys ei tietenkään ollut kovin oleellista. No mitä siellä järjestöissä sitten kannattaa tehdä? Jos siellä on määräaikaisia työsuhteita, niin kannattaa varmistaa, että oikeasti siellä työpaikalla kohdellaan tasa-arvoisesti ja oikeudenmukaisesti kaikkia työsuhteista riippumatta. Että esimerkiksi vaikka on järjestetään työpalaveri, siihen kutsutaan kaikki. Ja kaikilla on tasa-arvoiset mahdollisuudet avata suunsa. Tarvitaan hyvät perehdyttämiskäytännöt, että tämä määräaikaiset, joita sitten luultavasti on toistuvasti, että heille taataan mahdollisuudet tehdä työnsä hyvin. Ja sitten, mikä mun mielestä on tärkeää, että tämmöisessä epävarmassa työmarkkina-asemassa olevalle pitää taata hyvät kouluttautumismahdollisuudet ja sillä tavalla huolehtia siitä, että heidän työmarkkina-arvonsa ja työllistymismahdollisuutensa säilyvät. Eikä tavallaan voisi jopa suosia sinä. Sen sijaan, että kun sanotaan, että no ei meillä määräaikaisia lähetetä näihin koulutuksiin, niin pitäisikin ehkä tasa-arvon nimissä tehdä, että meillä nimenomaan määräaikaisia lähetetään näihin koulutuksiin. Sitten huolehditaan työssä jaksamisesta ja työilmapiiristä ja tehdään työstä hallittavaa, että ei kukaan joudu siinä määräaikaisessa työsuhteessa tekemään sitä ilmaista työtä ja kiertämään sitä kautta veroja, heikentämään meidän yhteiskunnan toimivuutta. Sitten tuetaan työn imua ja työn merkityksellisyyden kokemusta sillä tavalla yhteisesti keskustelemalla siinä, että miksi me tätä työtä tehdään, mikä on tämän konkreettiset ja yhteiskunnalliset hyödyt tämän meidän työn. Ja varmistetaan se, että se meidän järjestön hallitus tuntee ne työnantajan vastuut ja takaa sen, että sillä hallituksen toiminnalla ei niin kuin häiritä sitä toiminnanjohtajaa, vaan että sillä toiminnanjohtajalla on oikeasti hyvät edellytykset toimia sen järjestön operatiivisena johtajana ja työntekijöiden esihenkilö. Että siellä on niin kuin sen valta, välineet ja vastuut linjassa ja ne on selkeät. Ja jokainen työntekijä tietää aina, kuka vastaa, mistä vastaa ja kuka on se, kenen puoleen mä käännyn, kun tulee ongelmia. Koska työelämä ilman ongelmia on mun käsitteekseni mahdottomuus, että kyllä siellä aina jotain vähän tulee. Muutenhan ei mitään kehitystäkään tapahdu. Sitten mitä yksilöt voisivat tehdä, niin selvittää omaa osaaminen ja mahdollisuudet kehittyä ja jatkaa työtä ja vahvistaa sitä omaa tunnetta oman elämän hallinnasta. Selvittää, mitä työltä ja elämältä haluaa, miksi tekee just sitä työtä, mitä tekee. Ilmaisia ylitöitä ei kannata tehdä. Ja täytyy varmistaa se oma ammatillinen kehittyminen ja rohkeasti vaatia oikeudenmukaista ja tasa-arvoista kohtelua. Mutta samalla vaalia sitä työn iloa ja elämän mielekkyyttä ja sitä, että mikä minun työssäni tuottaa minulle iloa. Mikä vahvistaa niitä oman työn voimavaroja ja pitää se oma ansioluettelo koko ajan tasalla, että jos sattuu ilmaantumaan jotain parempaa. Ja myös sopia silloin, kun sopii siitä määräaikaisesta työsuhteesta, että siitä on mahdollisuus työn tekijän aloitteesta siirtyä pois. Sitten, mutta tuntuu, että 20 minuuttia menee hirveän nopeasti ja katsotaan niitä kysymyksiä ja kommentteja ja muuta. Ja jos joku haluaa kertoa omista kokemuksista, niin mielelläni kuuntelen. Ja täällä on tämä viimeinen kalvo.